sille vierelle, niille jotka on joka päivä. Hola, meillä sen nimi on Jonny Luksi, tervetuloa mun nimi aiheena on, että nyt hammaslääkäriin. Joo, taksi tulee tossa. 50, muistaakseni 50, en mä, niin 50 että ei sovisi syödä karkkiakaan sängyllä. Joo, nyt hammaslääkärin ja taas kerran. Viimeinen käynti on siis 19.12. eli ensi kuussa ennen jouluaattoa. En tiedä mitä tehdään silloin, varmaan tarkastetaan, että kaikki on hyvin tai jotain. Ehkä. Joo, mun piti. Pelataan niinku ensinnäkin peliä. Ja niin. Hunnin kakkosta simulaattoria en tuu pelaamaan. Ollenkaan. Harmi, että näitä PS5 pelejä ei voi poistaa. Tai ehkä voi, jos osais. Mutta mä en osaa poistaa. Mut mä pelasin eilen sellaisia pelejä kuin Worms Rumble, War Thunder, Rogue Company. Ja sit Hot Wheels hetken aikaa. Tänään pelataan täyskone ja Dishonored Battlefieldia. Jotain muutakin se oli, en muista. Olisiko tänään se päivä, kun tänään se päivä, että tulee joku yllätyspeli. Se voi olla vaikka Call of Duty tai sitten joku muu peli. Niin mut piti laittaa se Uno ja Overwatch-lataukseen. Thank you.
No, näitä levyllisiä PS5 pelejä voi kyllä poistaa. Täh? Voiko näitä poistaa näitä? Deadloppia ei voi poistaa. Aha. Mä en muista milloin mun piti pelata Doom 2016 versiona. Se väitti, että mä en oo asentanut sitä. Mulla on kaksi hunnimmeliä. Ainoa itse asiassa kolme. Proter hunnin kakkonen ja... Koe 2016 vuoden toimintapeli intensiivinen toiminta. Lata, mistä tää nyt lataukseen noin? Maakraita ei tulla pelailemaan. Steepia voisi ehkä tulla. Pelailen, nyt on talvikausi, niin miksei. No, missä on Uuno ja... Mokrai 4. Mä saisin se asennettu, jos mä haluan. Terraria, niinpä tietysti.
taas se rupee hulisemaan noi pleikkari. En mä kyllä plussaan halua mennä. Miten Overwatch kirjoitetaan? Miksi mä aina kirjoitan tuppalalalle meillä? Ei se. Joo, se yritetään vielä, mut aha, nyt se löytys. Laitetaan lataukseen. Ja Uno. Eikö se Uno kirjoiteta Uno? FIFA 22. Koe uusi aikataulu. Mikä aikataulu siis? Aikakausi, eikä aikataulu. No. Nyt mä pistin. Joo, en mitkään sano, mitä mä pistin. Hammaslääkärin jälkeen voisi mennä vähän nukkumaan takaisin, kun vähän väsyttää. Päivä, että pätkähti. Mun nimi on Eero Syrjänen ja I'm back. Nyt mä ajattelin tehdä tämmösen storytime-videon tästä meikäläisen kanavan hakkerointihomma. Joo. Joo, nyt olisi uskalla olla rohkea kiertue valmiiksi. Ajatellaan, mä olen jo tehnyt 2 kiertuetta tänä vuonna valmiiksi. Seuraavaksi tulee, mä tahdon laulaa kiertue 26. päivä kello 17:00. Ja sitten tulee 30. päivä. Sitten tulee toinen joulukuuta ja 6.13.
21., 23., 24., 26., 30. ja 31. Ja 31. päivä on sinne viimeinen jakso. Spesiaali jakso plus viimeinen jakso 2. lukee otsikossa. Toivottavasti mulla menee hyvin toimi. Toivottavasti tänäänkään ei sattuisi toi puuttutuspiikki, ku noi. Maanantainakaan ei sattunut ollenkaan puudutus. Voi olla, että mun puhuminen on vielä vaikeampaa, jos mä joudun antamaan lisää puudutusta, jos se sattuu liian paljon. Niin ei hyvä päivä tänä hammaslääkäri juttu. Ja seuraavaksi on muistaakseni 7. päivä. Eli en mä voi mennä sit. Eiku. Joo. Mut joo, tää video taitaa olla nyt tässä, eli painakaa tilausnappia. Ja joo, se on sitten moro. Tila jontuloks YouTubesta se vie vain muutama minuutti, niin sit on tilattu.